Noin, nyt tässä on Fishbone bioethanol stove. Mehän puhuttiin yhdessä videossa semmoista, että suomalaisia retkeilyinnovaatioita. No eihän niitä nyt tullut ainakaan suomalaisia. Että ruotsalaisia, norjalaisia ja minkä maalaisia tuli. Mutta tässä on nyt melkein suomalaista. Tässä on taiwanilais-suomalaista innovaatiota retkikeittimen muodossa. Fishbone-merkki, jonka tässä hankin, niin tätä en ole vielä avannut. Et nyt tulin ihan Norjaan saakka kokeilemaan tätä. Jos tuosta näkyy jotain, niin siellä ollaan. Missä päin me ollaan Norjassa? Lyngenissä. Joo, Lyngenin vuonolla. Ja Joo. Onks maisemat noin niinku, jos ajattelee tämmöstä vänin ovesta, kun katsotaan ulos, niin onks ne jees? No ne on aika jees. No niin, ei mitään. Täällähän siis tosiaan nyt pitäisi olla semmonen keitin, millä pystyy myös sisällä keittelemään. Eli tää ei pitäisi noeta, niin ainakin mainoslauseessa lukee. Ja sitten tässä on muutamia juttuja, että clean burning stove for indoor and outdoor use, cook during blackouts. Eli tähän nyt on hyvä olla kotona muutenkin jonkunnäköinen varakeitin, kun ei tiedä tästä maailman tilanteesta. Niin... Katsopas muuten speksit, täällä on ihan kirjoitettu selkokielellä, että joo. Kun tuosta tehosta puhuttiin, että kyllä. Pitäisikö se mittaa ulos, niin tää väittää, että se on niinku 1300 wattia, eiks niin? No on kyllä. Joo, ja sitten täällä on, sisältä löytyy ohjeet, että ne pitäisi lukea ennen käyttöä. No ei mitään, lähdetään avaamaan. Näkyykö tää tähän, mutta mitä täältä tulee. Pidetään tosta vähän tube-tyyliin, vaihdetaan kamerakulma lennos. Eli täällähän on pussi. Ai. Sieltä tuli tollanen ohjeet. Ohjeet piti lukea ensiksi. Täällä on monella eri kielellä, kyllä. Englanniksi, suomeksi, ruotsiksi, saksaksi, ehkä kiinaksi, japaniksi. Mehän katsotaan suomeksi. Eli täällä nyt on tikkua ja tällaista ja tollasta. No en. Mitäs onko siellä vielä jotain? Tää pitää olla semmonen täyttötratti. Joo, hetkinen. Onko se toinen? Ja onko se mikäs tää sitten on? Kun tällä voi kaataa sitä. Täällä on muuten tämmönen silikoni juttu. Sitten mitäs nää on? Täällä on. No puhdistus todennäköisiä. Joo, ja sitten täällä on tällainen. Vararengas. Joo, no tällä siis kaadetaan sitä sinolia sinne. Sitten tässä on joku tikku. Näyttääkö muuten tuolla oleva tommonen ura, mihin voisi sopia O-rengas? Silikonirengas. No olisiko näin? Vähän osu niinku silmää silleen, että... No se varmaan lukisi tuossa ohjeessa. Niin lukis. Eihän insinööri kato ohjeita. Ei. Paitsi pakko katsoa. Niin. No okei, luetaan sittenkin sitä ohjetta. Ei ollut sillä, että... Kato, kun tuolla on muuten itse ne lenkitkin tuossa kuvassa. No okei. Myönnetään, pakko vähän lukea ohjeet. Hetkinen. Toivottavasti, no katsotaan. Valmistelut. Aseta keitin palamattomalle tasaisella alustalle. No. Se palaa. No hyvä. Sitten tarkista keittimen kunto. Mä kuulin myös tästä, mä voin laittaa jonkun pätkän tosta, jos mä saan laittaa, niin tän kun kääntää nurin päin, niin täältä ei tuu ne sinolit pihalle. Joo. Että tässä oli jotain. Ei tehdä liekit täällä sitä no ei sitä kokeilla tässä, mutta siitä on video tuolla valmistajasivulla. Kaada hitaasti. Okei, no niin. Aseta metallinen suojakorkki. Vitonen. Tossa. Onks toi muuten siis myös niinku lämmitin? Ei. Ei. Se on keitin. Keitin. Kato, tää mun mielestä menee ehkä niinku tällä tavalla. Jep. Tää täyttö. Joo. Tonne. Joo, kyllä. No nyt mä tajusin. Eli tämähän on todennäköisesti tyhjä. Toivon mukaan avataan tää korkki täältä. Me täytetään tää. Millainen korkki? No siellä on O-renkaat.
Ihan silikooninen, joo. Joo, kato, kun tässä on nyt tällainen juttu. Näkyyköhän se? Otetaan vähän alaspäin. Ehkä sieltä sit näkyy jotain. Ehkä läheltäkin näyttää sitä. Ei, ne voimme näyttää. Eli tässä on nyt tämmönen juttu. Tohon varmaan pitäisi laittaa se O-rengas. Ja sitten täällä laitetaan näin. Tosta ruvetaan sitten lorottaa sitä sinolia sinne sisälle. Mites muuten tuossa polttoaineesta, niin oliko siinä niinku... No siihen käy ilmeisesti ihan kaiken näköiset. Siis se on monipolttoainekeitin vai? Eli bensakin käy, 95 ja... No, bioethanol stove, en mä nyt ihan mettakuun se käykö kaikki, mutta... Niin no itse asiassa on etanolia, joo, täytyy olla. Niin. Noniin. Eteenpäin. Polttoainesäiliön korkki, kattilan pidikkeet, polttoainesäiliön täyttöaika, polttoainesäiliö, suojakorkki, tuulisuoja, poltin, keskiputki, tehonsäätö, säätövipu. Säätövipu. Joo. Sitten aseta keitin, joo. Tarkista keittimen kunto, kyllä. Aseta metallinen suojakorkki 5, polttinen 7 päälle. Nyt toi on se poltin, kyllä. Sitten toi 9. Laita polttoainesäiliö sinne noin. Avaa polttoainesäiliön korkki. Aseta keittiön mukana tullut muovinen suppila suojakorkin 5 päälle. Hetkinen, onkohan tässä? Ei kyllä, tuolla. Missä on suojakorkki? Se on tossa. Täällä on suojakorkki. Eli tää on tavallaan... Tonne voi jättää ilmeisesti polttoaineet tonne sisälle ja tonne tulee se O-rengas tonne väliin. Joo, aivan. Joka sulkee sitten ton. Niin. No siinä ei ole nyt sitä O-rengasta, siinä on jonnekin. Se on siinä sun lehden alla. No okei, laita taas se sinne. Laitetaan se sinne. Tämähän on paras testi, kun ei ole kertaakaan kokeillut tätä, niin ei voi kertoa mitään kokemuksia. No ei voi oikeastaan kokemuksia, mutta voi sanoa tän niin kun kyvykkyyden. No tää O-rengas on kyllä heti saa näin niin kuin mekaniikkamiehen ajattelua, niin pitäisikö tän nyt mennä ilman rullaamatta tonne sisälle? Se ei oikein asetu tuohon uraan. Mutta tuolla on tosiaan toi, mikä on vastinpari tälle, ja tää on sitten vaan suojahuppu. Ja toi on kyllä, ton varaa en kyllä nyt sitä jättäisi, mutta tässä on se tratti. Joo, se laitetaan siihen päälle. Ja Noniin, no nyt on sitten se operaatio sinolin laitto. toihan muuten säädintän tästä. Niin. Sinolin laitto. Täytä keitti, eikö tonne menee polttoaineessa nyt tilavuus 380 millilitraa. Joo, mutta meinaatko laittaa niin paljon? Ei. Ehkä tämmönen, täällähän on 100 millilitraa. Joo, niin siis trangian polttimalla polttaa niinku ihan pimeä määrä vettä. Joo. Se on ihan täynnä. No laitetaanko tähän nyt sitten 50 millilitraa? Maksimissaan. Niin se kyllä niinku... Huikka siitä. Noin. Oliko tuo muuten mikään paineastia? Pumpataanko ei ole painetta. Okei. Ne onkin jännä muuten nähdä. No niin minustakin. No niin, nyt kokeillaan sitten, että tosta laitetaan. Siis tää on tietysti, no katsotaan. Kyllä se sinne menee. Joo, ei epäilystäkään. Sitten tosiaan mutta kun sinoli on kyseessä, niin varo sormia, varo muita, tossa sulle papruu. Se on siellä. Maistuu ihan järkyttävän pahalle, sit pienikin tippa sitä. No todennäköisesti. En osunut sormeen. Sitten. No, tästä varmasti saadaan jonkunnäköinen. Noin. Laitetaan korkki kiinni.
No, meneeks? No, onko siinä kierre? Onko siinä kierrettä, onko se vaan painokorkki? No, ehkä se taisi olla vaan painokorkki, joo. Sitten poista suppilo ja suojakorkki. No nyt se jäi, kato tohon se tiiviste kyllä. Joo. Tosta täytyy vähän rokottaa tai pohtia. Kaada hitaasti ja täytä korkeataan täyttöaukossa näkyvä valkoisen muoviosan ylärän. No, mä en laittanut kun se 50 milliä, kun säilö on täynnä, joo, laita polttoainessa ja läilikön korkki paikoilleen kyllä. Sulje etanolipullo ja siirrä sekä etanolipullo, suppilo että mittakuppi pois keittimen läheltä. No, hyvä vinkki. No hei, annapa se pussi tästä, missä se oli tän vehkeen pussi. Tossa sulle pussit. Otan ne sinne. Noin. Sitten aseta säätövipu 9 paikoilleen. Noin, nyt on sinolit laitettu mylly ja toi tikku tohon. Ja tää on nyt sit säädetty maksimille. Sitten ohjeessa sanotaan, otas toi fishbone ohje tuolta, että mä sytytä sitä. Eli, mihin nää liittyy? No, mä katson ihan tarkkaan. Katsotaan. Kohta. No niin, sitten. Suositus oli tämmönen myrskykaasu sytytin. No tää on nyt tämmönen 3 €. Katsotaan, saaks tällä mitään. Tää piti hyvin lämpimäksi laittaa. Mistä sen näkee sitten, kun syttyykö? 10-20 sekuntia oli ohje. Että sillä pitäisi lähteä. No se pitäisi rupea höyrystyä siitä. Lämpö johtaa tonne tankkiin ja se, että tietysti onko se nyt riittävästi Niin. sitä polttoainetta? Niin sekin. Ylettyykö tuohon niinku mekaniikkaan? No en tiedä. Veikkaan, että ei. Hei! Ei. On päällä. Onko? On se päällä. Lähti. Joo, tässähän näkee. Joo. No hei, nyt vettä. Vettä. Lähti käyntiin. Aina se vähän aikaa lämpeä, että niinku tykkäät mitään. On siinä liekki. Siis siinä oli ihan pelaa aika värittömänä. Joo, ja Otas sit toi kouraan toi, niin mä... laitetaan vettä sinne. Paljonko laitetaan? No se pannaan se... Teit kehotetaan yli 400... No nyt on vähän vajaa 400 grammaa sanoisin. Ei kun litraa, mitä tää? No grammoina menee kanssa. Noniin, eli nyt okei, ei otetaan uusiksi. Jos me kellotetaan tää homma. Niin onko sulla kello? Ihan vaan käsikello. Noin suunnilleen. 11.30. Noniin, sit lähti. Ja sitten kansi päälle. Ja sitten, no. Haistat sä mitään? Joo, se tulee varmaan sun kattilassa, koska kertaakaan tehnyt sille mitään. En. Joo. Mä teen kahvia täällä. Joo, tässä on nyt kilpaileva kaveri vääntää jotakin. No tässä on mutteripannu kahvit ja sitten täältä sitten tää valkoinen aine vaahdotetaan tuohon kylkeen. Joo. No. Aika näkymätön se on se liekki. Ei oo vielä paljon mennyt aikaa. Nyt on mennyt
tasaminuutti, mutta se kohta tulee varmaan 2. Vajaa 2 minuuttia. Ei tietysti ihan bensakeittimeen voi kyllä tai monipolttoainekeittimeen, missä on kuuluu kohina ja Mitä on? Tässä ei ole painetta. niin. Ei ton tuottokaan voi olla. Niin no se oli 1300 wattia, noin on mun mielestä noin on jotain 2-3 tonnia tuottaa noin. Jätkikeittimet tyypillisesti. Joo. No maisemat on hyvät. No niin, hyvä. Tullaan hetkeksi takas Norjasta tänne Vantaalle. Meillä oli aika paljon, niin kuin huomasitte, niin kaiken näköistä pientä säätöä siinä. Mä oon nyt tullut tänne. Tässä on nyt huhtikuun loppupuolta ja lumet on lähtenyt. Yksi takatalvihan tossa oli. Mut nyt on tämmönen 8 astetta lämmintä ja vähän tuulee. Mä laitoin auton nyt niin, ettei tää nyt tuulisi ihan tähän autoon ja sen takia tässä on vähän hämärää muutenkin, kun aurinko tulee nyt tuolta, mutta katsotaan tää nyt tällä tavalla tällä kertaa. Mä nyt teen uudestaan tän laitteen esittelyn tässä, koska nyt tää on se toinen kerta. Ja nyt mä tiedän oikeastaan kaiken tästä, miten tää lähtee käyntiin ja näin. Niin tosiaan, ensinnäkin siellähän meillä on jotain pientä säätämistä tän korkin kanssa. Et jäi se O-rengas jäi tuohon jostain syystä. Me ei oltu laitettu sitä vaan riittävän hyvin tähän. Mutta nyt kun tää on tänne painettu tähän uraan, niin kyllä tää pysyy siellä ja ihan hyvin toimii. Ja sitten no mä oon nyt jo täyttänyt tonne sen sinolin, että sitä ei tosiaan nyt tässä kohtaa näytetä, kun se on jo tässä videossa kerran laitettu. Ja sitten mikä tämmönen kiva feature tässä vielä näkyy, niin tämän tikun saa tähän kiinni. Eiköhän laiteta laite käyntiin, tikku tohon säätövipuvaikoilleen ja heitetään sinne nyt se maksimi. Ja nythän mulla on tämmönen toisen näköinen sytytin tässä. Mä Lidlistä kävin hokeet täällä, se oli suht halpa. Et tässä on varmasti vähän enemmän tehoa. Niin käynnistetään tää tällä. Noin, nyt lähti. Hyvin lähti. Et sillähän Norjassahan meillä kesti melkein minuutti. Nythän tää lähti alle 10 sekuntia. Odotellaan vähän aikaa, että siihen tulee se kunnolla se tuli. Ja nyt se liekkikin näkyy, kun tää on vähän tässä piilossa tai varjossa tää homma. Alright, laitetaan toi vaikka, näkyisiköhän se tästä tää homma. Mulla on edelleen tää titaanikattila. Mulla on vettä tossa ja mä heitän tänne nyt sen saman noin suunnilleen 400 tai 4 desiä, mitä oli siellä viimeksikin. Ja sitten vettä on nyt siellä. Eiköhän laiteta sitten vaan kiehotustesti käyntiin. Aika lähtee nyt. Vedetään tohon vielä kansikin päälle. Eli siellä on nyt titaanikannu. Noin 4 desiä vettä. Hyvin näkyy liekki siellä. Et tosiaan silloin kun tää on ihan aurinkoa vasten, niin tosta liekistä ei näe juuri mitään. Ja sitten se mikä kannattaa tämän heittimen kanssa nyt huomata, että mä huomasin, että jos tuulee paljon, niin toi liekki kyllä saattaa sammua. Ja toki ainahan sitten tähän voi keksiä kaikkia tuulisuojia, jos nyt haluaa täällä ulkona jotain tehdä. Mä oon nyt tässä tosiaan mun auton takakontissa tekemässä tätä hommaa.
muuta kuin odotellaan. Katsotaan sitten toi aika tosta videosta, että kauan se nyt kestää. Mä uskon, että tän saa tässä nyt siihen alle 5 minuuttia kyllä keitettyä. Katsotaan mitä siellä näyttää. No pikkasen tulee tommoista kuplaa. Mutta ei se vielä tietenkään ole kiehuvaa. Norjassa meillä oli sitten muun muassa se ilma oli pakkasen puolella. Siinä tuuli otti vähän eri tavalla. Nyt mä koitin laittaa tämän auton silleen päin, ettei tuo tuuli suoraan tuolta tulisi. Ja sit me ollaan tässä varjossa, niin no se nyt ei välttämättä haittaa se auringonpaiste tuohon, että näkee ton liekin nyt suunnilleen, että siellä liekki todella on. Joo, nythän tää on niin kuin näkyy, niin alkaa jo tässä vaiheessa olla aika lämmintä tää vesi. Sitten kohta taas, nyt on jo noin lämmintä. Tässä on sitten, katsotaan tätä pakettia taas vähän tarkemminkin. Silloin kun niistä ohjeista tuossa videossa jotain mainittiin, niin ne on tosiaan ihan kotimaista. Et ohjeet on tehty Suomessa ja tämä paketti on tehty Suomessa, kun me vähän ihmeteltiin, että mitä tässä on, kun on taiwanilais-suomalaista, maahantuoja on suomalaista ja näin, mutta sitten vähän siinä pohdittiin, että mikä tässä nyt sitten on sitä suomalaista, niin ainakin ohjeistus ja sitten tämä paketti ja suomalainen maahantuonti on tietysti suomalaista. Ja alun perin tää oli metanolikeitin, mutta sitten haluttiin, että tätä voisi käyttää etanolilla, niin siihen tehtiin pieniä muutoksia tuohon polttimoon. Et sen mä oon tässä nyt tämän muutaman viikon aikana kuullut, että tää oli se, miten tää on syntynyt tää homma. Joo, katsotaan sitten. Aletaan varmaan olla jo aika lähellä. Otetaan toi kansi nyt tosta pois, niin nähdään tää sitten oikein tää virallinen kiehutusaika. Siellä tosiaan pikkukuvassa nyt näkyy varmaan tossa toi Norjan säätö. Siellä meillä meni melkein 9 minuuttia tän keittimesen kanssa ja tässähän meillä nyt ei mene niin kauan. Et edelleenkään ei olla sisällä. Et tässä on se 10 astetta lämmintä. No auton sisällä nyt on varmaan vähän lämpimämpi, mutta nythän tää tässä kohta alkas ole aika lailla kiehuvaa. Eiköhän me laiteta tästä kohtaa. Voisin sanoa, että nyt laitetaan poikki. Se oli siinä. Sitten mä näytän vielä tämän säädön nyt paremmin, kun tää liekkikin näkyy. Et nyt se on täysillä. Sitten mä laitan sen ihan minimille, niin liekki kyllä pienenee.
ja pistetään taas tuosta täysille, niin että ton verran sitä tehonsäätöä siinä on. Mä heitän tosta noin teet tekeytymään ja istuskelen vähän aikaa tässä, mutta menkää te kattoo toi video loppuun. Se on semmonen video siellä, että ei muuta kuin nauttikaa loppuun. No niin, nyt on sitten vedet keitetty ja sammutus tapahtuu siten, että säädä teho minimiin. Sammuta polttimen liekki puhaltamalla. Ok. Tai sammu. No, se oli helppo. Ja sitten anna jäähtyä 5 minuuttia, peitä keitin tai poltin suojakorkilla. Selvä. Ei muuta kuin teetä juomaan. Cheers! Sitten kun katsotaan tätä pohjaa, niin ei nokea. No ei kyllä yhtään nokea. Ainakaan tuolla sinolilla. Eli täytti lupauksensa siinä mielessä. No nyt katsotaan sitten tämmönen valistunut arvio tästä tuotteesta. Aluksi kun ei ollut ikinä tätä kokeillut, niin olihan siinä vähän askartelua näiden erinäköisten purkkien ja trattien kanssa, mutta sitten kun tän nyt ymmärtää, että miten tää toimii, niin ei tän toisella kertaa ole yhtään vaikea. Että toki jos sulta unohtuu nämä kaikki lisäosat jostain syystä kotio, niin ehkä tonne on aika pieni toi reikä tietysti tossa. Että pitää sihdata siitä sinne se sinoli, mutta kyllä mä luulen, että sen sinne saa. Tavallaan mä ajattelin sitä, että tätä ei kyllä tarvitsisi siihen suppiloon. Niin kuin välttämättä ollenkaan. Kyllähän niin, nyt tälläkin pystyy kaataa siihen reikään. No niin, mutta hyvä huomio. Jos ei sulla ole kumpiakaan mukana, niin kyllä se siitä pullonsuustakin kyllä se tonne menee. Ei se nyt jää niinku laittamatta. Ei. Mutta se, että onko tämä... No, sanotaan nyt ihan oikeasti näin, että onko tämä ihan tarpeellinen tämä trattitrutti tossa loppujen lopuksi. Et miten... Niin, hyvä huomio, että onko sitä nyt niin vaikea laittaa sitten oikeasti tosta silikoonipöntöstä suoraan tuohon reikään. Sanotaanko niitä jompsin kumpsin? Joko niin. Tämä tai tämä? Niin, no joo. Mutta niinku molemmat. Totta, ehkä meidän ei tarvinnut edes laittaa sitä. No okei, se mittaaminen on helpompi tolla. Että sä tiedät pullosta sit suoraan, että sä laitat jonkun määrän sinne. Oliko siinä ohjeessa, että voithan sä kaataa suoraankin? No kyllä nyt litran pullosta pystyy niinku kaatamaan sinolia tai marinolia tai whatever, niin sen pari desiä sinne. Niinpä. Silmäväärästi. Joo. No sitten tää metallikorkki, niin siitä kyllä se O-rengas nyt... Se ei ollut kyllä O-rengas, se oli semmonen niinku tasotiivis. Niin olikin. No se nyt jo putos tonne. Nyt niinku skulaa. Ei ehkä se ihan niin hyvin. Joo, se ei ehkä niin hyvin toimi. Mä luulen, että sen idea olisi kuitenkin semmonen, että tuolla voisi säilyttää niin kun noin polttonesteet, niitä ei tarvitsisi vatkaisi edes sun taas, mutta en mä tätä reppua kyllä laittaisi. Niin, joo. Niin tää ei ehkä olekaan ihan semmonen... Mutta toi on niinku haihdutuskorkki. Se, että siellä voi pitää polttonesteet sisällä ja sit olla vaan laittaa tiiviiksi toi purkki, että sieltä ei tuu etanolikäryä eikä haihdu.
Niin. No, se oli sellainen laitos. Mutta ehkä täytyy jutella sen suomalaisen maahantuojan kanssa tästä lisää. Ehkä semmonen video tehdään. Niin. Ehkä antaa pari palautetta myös. Joo, ja sitten hän lupasi, mä siis juttelin sen kanssa kyllä, että lupasi purkaa tämän koko systeemi, että kertoo enemmän tästä polttimosta. Ja toi poltinhan on tuossa se juttu, jos vertaa vaikka trangian siihen messinkiseen prässättyyn peltiin, missä on pieniä reikiä ja toimii vähän samalla periaatteella, mutta todennäköisesti kun katsoo tuota rakennetta, niin tuossa on vähän hienojakoisempi toi koko polttimen rakenne, plus että siinä on tämä säätövipu, jolla pystyy niinku liekin kokoa säätää, joka on siis absoluuttisen tärkeä, kun tehdään ruokaa. Ruoanlaittoa tää on nimenomaan tietysti tarkoitettukin, että et säädettävyys täytyy olla, mutta se tosiaan, sehän on plussaa, että jos toi keittää jotakin oikeesti, niin toi ei pidä mitään ääntä. joo, hiljainen. Et noin niinku kaasukeittimet, niinku retkikeittimet, kaasukeittimet ja sitten monipolttoainekeittimet, niin ne kohisee niin järkyttävällä määrällä, että siellä niinku luonnossa ei kyllä sitten näitä mieli nautiskella. Se on totta. Itsekin on tämmöistä kaasupoltinta käyttänyt, niin se on kyllä aikamoinen suhina, mikä ja se niinku patruunakaasu on vielä niinku hiljainen verrattuna taas siihen niinku niin semmoseen niinku bensakeittimeen, mikä se sanoo, että aikamoista kohinaa. Näin on. Et mukavan hiljainen. No ei sinne mitään. Me tästä jatketaan matkaa seuraaviin seikkailuihin. Et tää oli nyt melkein kotimaiset innovaatiot osa 2. Ja suksiahan meillä on tarjolla, niistä me sitten varmaan ensi talvena lisää. Ehkä. Katsotaan. Koska lumet jäi nyt tänne ja vaikka kuulemma etelässä oli satanut lunta nyt ihan oli kyllä. Joo. No, ei mitään. Seuraavan kerta. Yes. Näkemiin. No. Ja täällä oli nyt tällainen video tällä kertaa ja tosiaan suomalaiset innovaatiot, jos teiltä vielä löytyy jotain oikeasti kotimaista, niin pistäkää vinkkiä, niin käydään hakemaan kaupasta ja kokeillaan, jos se on oikeasti hyvä. Joo. Ja täältä nyt Lyngenin maastosta sitten lähdetään tästä suhailemaan himaan päin ja ei varmaan tule enää tällä kaudella. No en tiedä tuleeko näistä mitä nyt kuvailtiin niin jotain videoa. Siis videohan on monta tuntia tässä, mutta liukulumikengille vähän vähemmän. Joo. Nyt oli vapaalasku hommia tällä kertaa ja liukulumikenkäilyhän sekin nyt oli noin 90%. Joo, oli. Ylöspäin suksittiin ja alaskin päin tultiin. Joo. Mutta meillä ei tällä kertaa Joo, vedetään uudiksi toi.